tommonen heinä, niin toinen menee. Eihän ole pitänyt tuoda. Ei varmaan. Sehän näkee. Niin näkee. Jos haluaa hyvän mielen jälkeen. Niin, mä soin aina vaan. On. Ja sillä silloin, jos tekee jotain filmiakin, niin näkyy. Niin, että missä se menee. No, otetaan katsoa siirroa. Eikö niin jättää? Ei. Ja sitten tuli varmaan se kostuneen. Ja tehdään luottaa. Ei tuossa mun mielestä sillä ja se, että sä sanot, että sä tän kesän menisit, että joka asteella, niin mieti kuitenkin vielä. Ja mä näkisin, että kannattaa pyrkiä eteenpäin kuitenkin. Mutta tosiaan sillä tosi pienillä harppauksilla sä pystyt pitämään sen ajorytmiin hyvän. Nyt ehkä jonkun aikaa nyt vielä ajat sillä, että joka asteella. Sitten rupeat tekemään sillä, että jätät